Joulukuun 16. päivä, luukku numero 16. Se on selvästikin paketti ja se lepäilee tässä näin. Kuunnellaan vähän mitä siellä voisi olla. Tai no siis mä rapistelen pussia, josta ei saa siis mitään irti, niin tää on vähän turhaa. Että ehkä ennemmin kosketellaan hieman. Nyt on pakko sanoa, että ei mitään hajua. Tää tuntuu silleen oudolta. Eli I don't know. Nyt tehdään historia. Mä oon nimittäin tähän mennessä repinyt ja räjäyttänyt näitä paketteja, niin nyt mennään oikeasti tälleen niin kuin tyylikkäästi. Tuttua puuhaa. Näytän teille. En näe itse. Hyvä, huono, mid. Käsi laskeutuu pussiin, jossa on pussi. Tehdään näin, että mä nostan sen täältä. Yes, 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 yes! Daymond Jones taateleita Sour Watermelon. Nää on siis oikeesti, mä en tiedä onko ihmiset syönyt näitä, tai syöttekö te niin kuin suomalaiset hirveästi näitä taateleita. Vähän tämmösiä niin kuin karkkeja, mutta terveyskarkkeja. Mutta nämä on siis ihan törkeä hyviä. Todella kiva lahja. On ehkä hieman herkkuperse, voin myöntää sen, koska mä oon huomannut myös, että mun suurimmat reaktiot on tullut aina silloin, kun on saanut jotain niin kuin suuhun laitettavaa. Voin sanoa, että tää pussi ei tule näkemään päivänvaloa ainakaan puoli tuntia pidempään. Nähdään huomenna 17 luukun merkeissä. Se on kuulkaa semmonen juttu, että huomenna on viikko enää joulua. Nähdään huomenna. Moi moi!